Morjesta. Se on Aapo Suomesta. Terve. Mä oon täällä Kiinassa ja työrupeama Shanghaissa päättyy. Suosittelen ehdottomasti kaupunkia kaikille. Sitä sanotaan, että Peking on vanha mies ja Shanghai nuori nainen. Ja ehdottomasti tämä daami kaikkineen putiikkeineen, ravintoloineen ja baareineen on nimensä veroinen. Kiinassa ollessa kannattaa kuitenkin myös lähteä suurten kaupunkien ulkopuolelle ja itse tultiin kavereiden kanssa tänne Yunnanin maakuntaan Tiger Leaping Gorgeille, jossa on aika makeat maisemat. Ei muuta kuin tervetuloa Kiinaan kaikki.